Jos se suoraan suomentaisi, se olisi tarkkaamattomuus, ylivilkkaushäiriö, mutta suomeksi siitä käytetään tämmöistä virallista tautiluokitusnimitystä kuin aktiivisuuden ja tarkkaavuuden häiriö. ADHD:ssä on 3 ydinoiretta: tarkkaamattomuus, ylivilkkaus ja impulsiivisuus. Nämä oireet saattavat painottua hyvin eri tavoin eri yksilöillä. Et joku voi olla pelkästään enemmänkin tämmöinen tarkkaamattomuuspainotteinen. Apua on syytä hakea silloin, kun huomaa, että se arki todella niin kuin takkuaa ja aiheuttaa ylivoimaisia haasteita. Ruokailut on hankalia tai päälle pukemiset, riisumiset, iltapesut, et sinänsä tämmöiset rutiininomaiset asiat niin takkuaa. Luotettavimmat diagnoosit saadaan noin 5-vuotiaasta eteenpäin, ylöspäin. Mutta kyllä on henkilöitä, joilla 2-3-vuotiaana ne oireet näkyy niin selkeästi, että voidaan varmistua siitä, että kysymyksessä on ADHD. Moni niin kuin aikuinen, ketkä on kertonut, että he on hakeutunut näihin tutkimuksiin ja haluavat selvittää asian, niin he ovat aina tietenkin tunteneet, että jotakin on, ja he kokevat, että he ei ole yhtään sen vähemmän älykkäitä kuin kukaan muukaan, ja että he kykenisivät pärjäämään ja oppimaan asioita, kunhan he saisivat niin kuin siihen tukea. ADHD-keskus on matalan kynnyksen paikka, ja meille tulemiseksi ei tarvita lähetettä eikä diagnoosia. Tämä henkilö itse tai hänen vanhempansa ottavat suoraan yhteyttä ja sitten voivat tulla tämmöiselle maksuttomalle ensikäynnille. Me puhutaan tämmöistä kartoituskäynnistä, jossa voidaan yhdessä keskustellen miettiä, että mistä on kysymys tai jos heillä jo ADHD-diagnoosi on, niin miten sitten voidaan arjessa tukea ja auttaa. Joillekin saattaa riittää se yksi käynti, että he hakevat tukea niille omille ajatuksilleen ja ehkä vahvistusta niille. Tai sitten voi olla tämmöisiä viikoittaisia käyntejä. Et sanotaan, että perhe kouluun, jos perhe osallistuu, niin se on 10 viikon ohjelma ja kerran viikossa. Tärkeämpää kuin pelkkä se diagnoosi, nimike tai joku tautiluokitusnumero on se, että kyseinen henkilö, että onhan sitten minkä ikäinen tahansa, niin saa sen tarvittavan avun.